Terve, terve kaikille YouTubelle, kaikille YouTubelle. Joo, hyvää suomen kieltä. Nyt me pelataan taas Phasmophobiaa tämän Kallen kanssa tässä näin. Viime video oli myös Phasmo-video Kallen kanssa ja nytten tulee taas. Ja viimeksi me pelattiin toi pieni mappi, joka oli tää Tanglewood Drive. Nyt meillä olisi, mä sanoisin, että tää on niinku toisiksi pieni mappi, eli tällainen Willow Street, 13 Willow Street, tällainen mappi. Ja tota, joo, me olisi tarkoitus taas napata haamu, tai ei napata, vaan löytää minkälainen haamu ja sitten lähtee hemmettiin sieltä. Eli joo. Okei, okay, Kalle teki joku ihmeen trickshotin just ja joo. No niin, mutta meillä on nyt kaikki valmiina, eli eiköhän mennä vaan. Ui vitsi, sä oot siellä ylhäällä parvekkeella siis. No niin, ootas, mä säädän sun ääntä pikkasen ylemmäs. Joo, mä laitoin näinkin. Mä laitoin äänen maksille. No niin. Siis tässä Phasmossa tietysti. Okei. Okay. No niin, joo, kiva. Ei muuta kuin mennään. Ja jos ette ole vielä kattonut viime jaksoa Phasmosta, niin käykää ihmeessä katsomassa. Se on viime video tällä kanavalla tällä hetkellä. Sieltä, siinä videossa mä myös selitän niille, jotka ei tiedä, että minkälainen Phasmo tai mikä tää Phasmo-idea on ja mitä tässä tehdään ja kaikkea sellaista. No niin, sitten taas odotellaan Kallea. Siinä on meidän objektivet, extra objektivet. Pitää karkottaa haamu tuolla smudge stickillä. Pitää löytää paranormaali todisteita EMF-lukijalla ja jommankumman meistä pitää nähdä haamutapahtuman. Haamutapahtuman, toi kuulostaa oudolta, mutta joo. No niin, sieltä tuli Kalle. Mä otan EMF:n. Edward Barber. Vitsi, Edward Parturi on meidän tyyppi. Joo. Jee. Talon sisään me astumme. Ai niin, eihän täällä ole tietenkään toi sähköt, noi sähköt päällä. Voihan vitsi, sähköt on alakerrassa tai kellarissa. Jee. Mun lempipaikka. Sähköt on pieni. Jee. Täällä on luu. Oho, onpa iso luu, no niin. Onks sulla kameraa? Oh. Ei näy vielä termolla mitään erityistä. Ei näe. Juu. Ei joo. Sitten, onkohan se veskihaamu? Mennään veskiin. Ah, sä menit sinne. Joo, ei mitään. Veskiin minä, joka kävelee ihan jonnekin muualle. Kato vaan vaikka tää. Ah, just kun mä sanoin, että mene kattoo tää, niin sit sä menet. Oi. Täällä on veski. He, se taisi just viskata jotain täällä. Onko se tää? No täällä on ainakin 1.5 astetta lämmintä, että... No sit se on tää, hei. Tää on 1.5, tää on... Joo. Aa, joo, se viskas tän! Noniin. Mä sain siitä kuvankin. Ja. Mä vähän kattelin. Se kävi 0.6. Mä katsoin, että onko freezing. Ei se varmaan oo. Ei varmaan ookaan. Tää on muuten piilo. Voiko täällä olla piilossa? Tää on aika nice. Tää on musta tuntuu ainakin, että tää on piilo.
Joo, 0,2 kävi äsken, mutta aha. Jaha, sä olet... Oh, kato, oh my god! Kato UV-valolle, koskit se tuohon valoon. Kato UV-valolle toi valo switch. Ai niin. Ei näy. Okei. Okay. Ei saat olla fingerprints. No mä laitan tähän valot. Noin. Joo, no ei kyllä näy Celsius-astissa mitään. Mä käyn hakkee vähän lisää tavaroita. Mä joo, mä tuun kans. Näytät aika hauskalta, kun menet tolleen. Kiitos. Mä otan Spirit Boxin, sitten. Mä otin kirjan ja ton dotsi ja tää kamera. Okei, okay, no nyt meillä on... meillä on kaikki. Meillä on nyt kaikki sitten. Hienosti meni! Mitä vitsiä sä teet? Sä tapoit mut jo nyt. Oh my god! Se alkaa huttaa aivan jäätävän nopee. Mitä ihmettä? Sä laitoit kameran sinne, no niin. Onkohan tää demoni? Tässä nyt. En tiedä, mulla oli kyllä ainakin 50 toi Sonity. Saattaa olla sullakin, kun me oltiin koko ajan samassa. Ai otiks sä, popsiks sä pillereitä just? Popsi äsken pilleri. Okei. Okay. Joo, tota... Meillä ei ole vielä mitään evidenssiä, että voihan rullaa kebab. Musta tuntuu, mä näen Orvin tällä kameralla. Mis kohtaa sitä kameraa? Hei, se on Dots. Dotsi Dots. Orbi, siis tossa oikealla puolella on näyttää se olevan, saattaa ehkä olla orbi. Aa, musta tuntuu, että mä en näe sitä, kun mulla on se haamu näkö. Joo, se on orbi. Se on orbi. Okei, okay, orbi ja Dotsi. Voiks olla Banshee? Eli se on Banshee Jurei, joka ei rajuu, et hei. Joka ei rajuu, tai et hei. Ootas, mikäs meidän tarvitaan? Spiritti, EFM, Fingerprints. EFM. KSM. Eiku EMF. What? Hei, mitä hittoa? Se voi olla kaikki, mikä tahansa nuusti. Niin, se voi olla mikä tahansa evidensseistä vielä. No niin. Mä käyn kattoo, onko se kirjoittanut kirjaan. Laitoiko se kirjaan sinne? Laitoin kirjan. Joo, käytä nyt radioon muuten, koska mä menen kauemmas susta, niin you know. Okay. Joo, ei siinä näy mitään kirjoitettu. Siinä on minun ruumis. Aha. Damn. Are you here? How old are you? Kysy vielä pari kertaa. How old are you? Are you here? Are you angry? Where are you? Are you here? How old are you? Yeah. No ei taida olla Spirit Box. Are you a goddamn fagru? No, you are not a fagru. Hetkone. Se on ehkä vaihtanut... Eiku wait, onko se vaihtanut huonetta? No ei oo vaihtanut huonetta. Ah, okei. Okay. Kato mihin se koski ja ota kuva, jos pystyt. Ota, en kyllä nyt on pakko sanoa, että en näe. Joo, no ei tarvi sitten, koska jos sä et tiedä tarkkaa sitä, tarkkaa esinettä, niin sitten ei. Juuh. Pitäis ottaa puhelin oikeestaan. Mitä? Tää taisi olla tuo puhelin, mutta en oo varma. Mä käyn popsinnasta toisen pille.
vähän tehdä. Joo. Puhut taas radiolla, niin mä kuulen. Joo. No nyt on hyvä. Se sammutti kynttilän. Sammuttiko? Just äsken joo. Paitsi et näistä mikään ei tainu olla mikään kynttilääijä. Tai kynttilätyyppi. Mä katon nopea. Eli Banshee, Jyre, Jokai, Raju, otas. Joo, ei mikään noista tyypeistä ollu. Sä voisin muuten muuttaa ton kirjan paikkaa vaikka silleen, että sä laitat sen maahan. Joo, mä tiiin. Joo, vaikka siihen. Nyt mä käyn oikein takaisin sen mun hienon maan mainion fingerprints. No. Ai UV-valon. Puhuttaas radiolla, mut siis eikö sulla ollu UV-valo jo siellä huoneessa? Mulla oli UV-valo, mut mä olin tehnyt jotain sen vahingossa tänne pakuun takaisin. Okei. Okay. Oho. Hei EMF5, mä näen täältä EMF5. Joo. Siis aika nice, koska se interaktas jonkun homman kanssa ja sit se EMF alko valittaa, niin niin mä näen nyt, että se on viitonen. Oho. Mitä se viskailee täällä hirveesti? Mä tuun laittamaan niitä electronical device alas, koska se ottaa niistä voimaa. Oho! Se viskas ton ihmeen... Mikä tää läppäri? Ota sit kuva, siinä oikealla. Ivan, ota. Siellä perällä, toi. Ota sitä kuva. Ota. Ota, äkkiä. Kato EMF. Mä laitan sen mun kamera. Oh my god. Jos. Onks se vielä kato EMF. Mä pistän tän läppärin takas paikoilleen. Mä laitan myös pupun takas paikoilleen. Laitan kengän takas paikoilleen. Aha, no. Noin. Katas kumma, sä käytti krusifiksi. Se käytti... Joo, mä just huomasin samaan aikaan. Joo, ota vaan kuva. Tuosta vähän pahatta kuva. No ei se haittaa, ota vaan... Aha, se käytti sen kokonaan, oh shit. Oho! Käytti 2 kertaa niinku nopeesti. Aika moista. Joo, se hunttaa, hei. Nyt piiloon. Ellet sä oo jo jossain pakussa tai jossain. Se vaan pyörii tässä ghost roomissa, mitä ihmettä. Aha, nyt se... Okei. Me äkkiä... Joo, me äkkiä piiloon. Okei, hyvä. Sä oot siellä piilossa, no niin. Mä raportoin, että missä se menee. Eiku... Se lopetti huntin. Vissiin. Joo, ei täällä kuulu enää mitään. Sä voit tulla. Nyt lähe äkkiä. Ota, saiks sen... Joo, sä sait sen objektiven, no niin. Äkkiä pois. No niin, me tehtiin... Joo, tehtiin aika hyvin. Tai siis sä teit aika hyvin, koska mä kuolin aika vitsin nopeesti. Joo, tyyppi oli niinku heti... Lol, I'm dead. No niin, sä voit lähteä. Harmi, että se läppäri ei enää ollu. Joo, sä voit lähteä nyt lähteä. Ellei sä halua koittaa mennä ottaa lisää kuvia, jos sä olet viilereitä ja... Joo, ei hitos, mä enää sinne mä ottaa kuvia. Joo.
Sanity, niin. Joo, no lähes sitten vuo. Joo, laitetaan se on raiju. No niin. Joo, se oli todellakin raiju, koska siellä missä oli valot, niin se siellä vaan veti sille vuutututututu. Siellä oli myös mun kamera päällä. Muutenkin saatiin kaikki evidenset, niin. Niin. Let's go. Menetin kaikki tavarat. Lol. No ei mitään hätää. Saatiin paha. Hyvä peli. Paitsi että sä kuolit heti. Niin. Siis mä niinku oli, musta tuntuu mä olin tuolla enemmän aikaa elossa kuin mitä sinä. Niinku, siis niinku, niinku tuplasti pitempään, niin mä olin niinku pitempään yksi elossa kuin sinun kanssa elossa. Niin. Ai ai. Hei. No tästäkin tuli nyt sen verran pitkä, että mä lopetan tämän videon tähän ja mä saatan sit ensi videossa tehdä silleen, kun tää oli nyt tällainen peli, että minä nyt kuolin. Niin. Se oli sun vuoro tällä kertaa. Mut sä kuolit aika lopussa. Mutta siis mä saatan ensi videossa tehdä silleen, että pelataan toi sama mappi uudestaan silleen, että mä oikeesti pystyn pelaa enemmän, koska joo, tää oli tämmönen. Mutta katsotaan sitten, en oo varma vielä. Joo. No mutta, hyvä peli. Joo. Tässä Kalle vähän kärräs ja joo, toivottavasti piditte videosta. Ja tota, ei muuta kuin peukkoa pystyyn ja tilausta kanavaan. Ja joo. Yes. Sä teet siitä muun walkia vähän, no niin. Ei muuta kuin vähän muun walkia. Morjesta.